Kokkolassa playerit pikkuhiljaa alkaa hiljentyä, mutta yksi joukkue ja yksi seura pitää edelleen kiinni siitä, että Kokkolassa on playerituntumaa ja jopa divarikarsinta vauhtia. Se on joukkueen nimeltä Nibakos. Salibändi divarikarsinat alkaa lauantaina Kokkolasta, kun 0-2 joukkue Jyväskylästä ampparit inisee paikalle sieltä. Ja täällä ollaan tänään miettimässä tuota jännittävää hetkeä, kun Nibakos toistamiseen samassa tilanteessa kuin viime vuonna Jukka-Pekka Kinnunen. Aloitatko siitä sillä kädellä, joka nyt toimii? Terve. Terve. Terve, terve. Ja mies on selvinnyt kovasta urakasta tuossa edellisellä kierroksella. Vähän damagia tuli ja kerropa nyt tilanteesta, mikä valmentajan tilanne on. No, valmentaja on ihan kunnossa. Pelaaja ei. Eli pientä leikkausta on ollut tässä viime hetkinä. Joo, eilen leikattiin sormi. Et leikkaus meni hyvin ja iso kiitos tuonne sairaalan henkilökunnalle hyvästä palvelusta. Ja sanoit, että tosiaan siitä on todella kauan. Onko ikinä ollut tämmöinen tilanne, että kevät tulee ja mies vaan valmentaa? Ei joo, ensimmäistä kertaa jää kevään lapsella kevään pelit välistä. No, minkälainen matka on ollut joukkueella tähän mennessä? Nyt mennään tosiaan taas kerran siihen divarikarsinnan ensimmäiselle kierrokselle. Ja toinen kierros, jos vielä sinne päästään niin, ja se pärjätään, niin divari on totuus. No siis pitkä matka nyt ensimmäinen lähtee liikkeelle. Että kausi oli niin kuin nousujohteinen tuonne jouluun asti ja sen jälkeen tuli pientä laskusuhdannetta. Ja nyt on toivottavasti uuteen nousuun tässä. Että ihan hyvin on pelattu viime aikoina. Tosiaan nousitte sillasta niin sanotusti mailattomia vastaan. Seinäjokilaisjoukkue otti ensimmäisen ottelun, mutta te sitten veitte sen toisen ottelun ja jatkoon menitte. Niin minkälaisia viitteitä antoi joukkueen pelaamisesta tuo? No, ainakin oikeaa aikaa herättiin pelaamaan. Että keskiviikkona, mikä eka peli hävittiin, niin pelattiin ihan hyvin, mutta yleensä ihan hyvin ei riitä. Ja sitten pystyttiin parantamaan lauantaille ja sunnuntaille sitten. Ja se riitti tuossa sarjassa, mutta tuskin riittää seuraavassa sarjassa. Mm. No, minkälainen vastustaja sieltä tulossa? Sisä-Suomen ykkönen 0-2 Jyväskylä ampparit, niin minkälaisena joukkueena tiedetään se? No, siellä on varmaan kakkostivarin kovin joukkue, mitä löytyy, ja korjaan vielä sen nimen sillä, että se on O2. Mitä mä sanoin? 0-2. Taas kerran. Että se on O2 se ampparit. Ampparit tuli kuitenkin oikein sinne. No, kiitos tästä. Mutta minkälainen joukkue? Kova joukkue on tulossa vastaan, että se mitä on vähän kuullut ja nähty, ja me pelattiinkin niitä vastaan tuolla marraskuun lopulla, mutta siitä on pitkä aika, tai marraskuussa. Et silloin voitettiin ne vieraskentällä 5-4, mutta se oli varmaan kauden yksi kovimmista peleistä. No, minkälainen tavoite on tässä? Tosiaan kolme ottelua annetaan armoa ja kahdella voitolla jatkoa. No siis tavoite on pystyä pelaamaan kauden parhaat pelit, ja se tulos tulee sen mukaan, että mitä ei ilmaiseksi täältä hajeta. Mutta lähdetään ensimmäistä kertaa oikeastaan tällä kaudella haastajina, tai toista kertaa Laspia vastaan oltiin haastajia, ja nyt mun mielestä ollaan haastajina, että ne on ollut 5 vuoden ajan varmaan divarikarsinnoissa ja voittanut oman lohkonsa. Ja siinä ne on vielä vahvistunut tälle kaudelle, että ne on saanut muutama entisen liigapelaaja sinne. No, minkälainen tilanne teillä joukkueessa? Tosiaan valmentaja on nyt paketissa, mutta mites muut? No, mitähän tää osaisi sanoa, että niillä mennään, ketä on. No, sulla on ainakin siinä vierellä nyt vasemmalla laidalla Aapo Lokasaari. Voit antaa hänelle kapulan seuraavaksi. Tervetuloa sinäkin mukaan tähän. Kiitoksia. Minkälainen kausi on sun mielestä Nibakoksen joukkueella ollut? No, nousujohtainen justiin sinne joulukuuhun asti. Sitten tuli pieni notkahus siinä, mutta nyt ollaan saatu sitten pelit taas kuntoon oikeaan aikaan. No, minkälainen? Pienet marginaalit totta kai tässä sarjassa ja karsinnoissa, niin mikä ratkaisee sitten tuommoisen pienen marginaalin peleissä? No, pienet asiat justiin, että yksi blokki voi ratkaista pelin, että tosi pienet jutut, että kaikki pitää vaan tehdä niin hyvin kuin osaa. No, puolustajan miehenä, niin minkälainen joukkuepuolustus on ollut tällä kaudella teillä? No, ihan hyvää on ollut. Niin kuin joulukuuhun asti varsinkin, ja sitten just tuli se pieni laskuvaihe siinä. Mutta nyt on taas sitten ollut hyvä, että sehän on paljon asenteesta kiinni. No, minkälainen asenne ja vireystila tällä hetkellä on joukkueessa? Teillä kohta alkaa harjoitukset ja lauantai pukkaa päälle.
No nyt on erittäin hyvä, että hyvällä asenteella ollaan menty nyt viime aikoina. Minkälaisia tavoitteita itsellä on mielessä tuossa, kun tulee lauantai ja O2-ampparit sieltä? Sanoin kerran jo oikein. Pelata kauan parhaat pelit silloin viikonloppuna, että siinä on tavoite. Minkälainen tunnelma täällä kampushallissa on ollut, kun olette pelannut? Kovasti teitä kannatetaan ainakin täällä Kokkolassa ja Keski-Pohjanmaalla. No aivan mahtavaa on ollut tunnelma, että on kyllä hyvin porukkaa katsomassa ja on kyllä hienoja ottelutapahtumia. Sitten voit heittää seuraavaksi Timo Salolle siihen hyökkääjälle, niin mitä sanoo kokenut, ei voi vielä sanoa divari jyrää, mutta kuitenkin sinne päin olet menossa. No tiukka peli on tulos, että on siinä kova vastustaja viikonloppuna, että ei varmaan kovempaa olisi voinut tähän vaiheeseen saadakaan. Ja tietysti lähdetään tekemään kauden paras siihen, että se voitetaan ja hyvällä pelillä se on kyllä mahdollista, että siihen pitää olla valmis vaan lauantaista lähtien. Niin, kuinka paljon uskot siihen ja tiedät sen, että tässä joukkueessa on tänä vuonna menemistä divariin? No kyllä tässä joukkueessa on paljon potentiaalia, että on nuoria kaveria ja vanhoja kettuja mukana, että hyvä sekoitus on kasas. Että kyllä se on huomattu, että pelattiin Alta vastaan ja Laspia vastaan ja toinen O2 vastaan silloin vieressä, se voitettiin kuitenkin. Niin silloin kun ollaan tiukilla, niin kyllä meidän joukkuekin parantaa koko ajan sitä mukaan. Että kyllä mä uskon meidän joukkueeseen, että täydet vahvuudet on voittaa noin pelit. Tässä on paljon miehiä jotka, ja poikia, jotka on ollut pitkään mukana, itsekin oot. Monta, onko se jo 5 vuotta tässä joukkueessa ollut vai mites se oli? No muutama vuoden nyt täällä, on 3. vuosi. 3. vuosi? Joo, kyllä. Niin kuinka tärkeää tuo on, että se on tämmöinen keskipohjanmaalaisjoukkue ja oman kylän poikia paljon? Nohan se hienoa, että siinä on paljon tuttuja kavereita ja samat naamat pysynyt osittain. Että totta kai noita nuoria tulee lisää, mutta ei ole sillä lailla lähdetty hankkimaan mistään muualta kuin ehkä monissa muissa lajeissa tehtäisiin tässä vaiheessa. Mutta meillä on kyllä tosi hyvä. Hyvä joukko ja hyvä, että löytyy tältä alueelta näin kovia jätkettä. Se vie koko aluetta eteenpäin. Mikä teidän vahvuus on tällä hetkellä, kun lähdetään kohti tuota ensimmäistä kierrosta? No kyllä meillä on aika sellainen sitoutunut joukko, että puolustetaan hyvin ja tehdään pienet asiat oikein. Ja sitten, että kyllä me ollaan aika luovia hyökkäyspäästä, kyllä me maaleja osataan tehdä kans. Ja että meillä on monta hyvää asetta. Kuinka paljon Timo Saloa askarruttaa ja harmittaa tuo vasuuri, mikä valmentajalla on vähän rikki? No totta kai se harmittaa, että oltaisiin me Jukka tarvittu näihin peleihin mukaan, mutta ei se auta, että tilanne on tämä, niin näillä mennään ja uudet kaverit saa lisää enemmän vastuuta, niin ne nousi viime viikonloppunakin hyvin esiin, niin uskotaan, että ne nousee entistä enemmän nyt vielä tiukkeneen peli tästä. Niin. Että harmittava tilanne oli, että ei siitä viitte sen enempää kommentoida, mutta no kuinka hyvin olette palautunut? Täällä on ollut pitkä playoffs-kausi jo tähän mennessä. Kausi loppui jo, tai sillä tavalla runkosarja loppui jo hetki sitten, ja tässä on menty nyt pelejä aika paljonkin, niin onko tämä koko ajan hitsautunut vaan sitten enemmän yhteen tämä joukkue? No kyllä tämä on pelaajan parasta aikaa keväällä, että koko vuosi tätä varten tehdään töitä, niin kyllä näitä pelejä on hieno pelata, että ei sitä mieti yhtä, että kuinka kroppa on väsynyt tai kipeä tai muuta. Että näitä pitää vaan nauttia niin kauan kuin näitä kestää, ja loppuun asti yritetään päästä, että tämä on parasta aikaa, mitä voi pelaajalla olla. Ja veikkaan, että Tiikereitä ja Hermeksenkin kannattajilla vielä nälkää jää, joten kyllähän tänne voi kutsua sitten kokkolaisia urheiluihmisiä. Joo, ilman muuta kannattaa tulla tänne. Että on itsellekin yksi syy, miksi pelaa täällä, niin täällä on ihan mahtava yleisö. Että täällä on aina tupa täynnä ja hienot puitteet. Ja on se niin hieno pelata. Että kyllä sen kesällä muistaa, kun tuolla vetää lenkkiä ja muuta reeniä. Että miltä tuntuu keväällä pelata kampushallilla, että kun täällä on 500-600 katsoja katsomassa kaikki mylvii, niin onhan se mahtava hetki. Joo, hei kiitos tosi paljon, kun tulitte tähän tilaisuuteen mukaan, Timo Salo ja Aapo Lokasaari ja sitten Kinnunen valmentaja myöskin. Ja oikein paljon lääkitystä kohille lauantaiksi, että pysyt tolopilla. Kiitos. Kiitos. Ei muuta kuin katsojat sitten kaikki Sanko joukoin tänne kampushallille lauantaina kello 17.00. O2-ampparit Jyväskylästä saa kovan kotijoukkueen vastassa, kun Nibakos pistää parastaan. Tervetuloa tänne kaikki.